Tervehdys. Se on pastori Johan Savola ja 100 kiloa meni rikki. Nimittäin viime viikolla huomasin, kun katselin YouTube-tilastojani, että videoitani on katsottu 100 000 kertaa, eli siis 100 kiloa. Ja kiitos erittäin paljon siitä juuri sinulle, joka käyt minun videoitani katsomassa. Ja nyt sitten 100 kilon kunniaksi tulette näkemään, kun tässä kohta puolin pastori nostaa 100 kiloa penkiltä. Pitää ottaa vähän alkulämpöä tähän alkuun, että se kenties vielä onnistuu. Jos ihmettelet tässä vaiheessa, mitä mun paidassani lukee? Siinä nimittäin lukee, että sinun matkalaskusi on palautettu täydennettäväksi. Ja tämä teksti on tämmönen kirkon työntekijöiden sisäpiirin tietynlainen huumoripläjäys. Nimittäin aina kun tekee matkalaskua tai jonkinnäköistä leiripäivärahaa hakemusta, niin se pitää lähettää tämmöiseen paikkaan kuin KIPA, eli kirkon palvelukeskukseen. Ja jos siinä on jokin virhe jostain syystä, niin sähköpostisi kilahtaa sähköposti, jossa lukee, että sinun matkalaskusi on palautettu täydennettäväksi. Ja miksi mulla on tämmöinen paita päällä, niin se johtuu siitä, että pari vuotta sitten olin töissä erässä seurakunnassa, ja yksi matkalasku tuli minulle 3 kertaa takaisin. Ja sanotaanko näin, että 3. kerran jälkeen mulla hitsasi sen verran kiinni, että päätin sitten jostain paitafirmasta, joka tämmöisiä paitoja tekstillä vapaamuotoisella tekstillä tuottaa, niin sinne sitten naputtelin, että tämmöisen paidan haluan. Ja nyt sitten aina kun jonkinnäköistä tuskahikitoimintaa teen, niin minulla tämä paita on päällä. Eli tämmöistä sisäpiirihuumoria löytyy sitten kirkosta. Mutta edelleen kiitos siis tosi paljon siitä, että 100 000 kertaa minun kanavani videoita on katseltu ja tästä sitten vaan eteenpäin mennään. Eilen kun tarkistin, niin 331 tilaajaa oli minun kanavallani, niin toivon myös, että päästään tonne 500 ja sitä sitten aina vaan eteenpäin. Mutta nyt pidemmittä puheitta kokeillaan kun nähdä, kun pastorilta nousee yli 100 kiloa penkiltä. Valmiina. Hyi! Huh. Näin, pastorilta nousi 100 kiloa vähän yli penkiltä. No niin, se oli pohjanoteraus, myönnettäköön. Mutta kiitoksia, kun katsoit tämän videon, pistä kanava tilaukseen, pistä tykkäystä, jos tämä eeppinen heitto oli sinun mieleesi, ja alapeukkoa, jos et tykännyt, ja pistä myös tykkäystä, jos kirkon työntekijänä olet tämmöisen tekstin saanut. Minulta tämmöisiä paitoja ei voi tilata, mutta jos haluat tämmöisen itsellesi, niin meenpä jonnekin paitakauppaan ja naputtele sinne, että haluan paidon tekstille, missä lukee sinun matkalaskusi on palautettu täydennettäväksi, niin semmoinenkin sinulle kotiin sitten saadaan. Kanavatilaukseen ja peukkuja, alapeukkuja, ja tiedät, miten tämä homma toimii. Kiitos, moi!